Anne Liskuris seudun agility-urheilijoista. Vastustaa 107 Tara ja 109 Fanni, eli tässä kohtaa 108 on siirretty tuonne ihan perälle, eli huomiota. Jokohan on täytyy muistaa, että seuraava taivaan sanoin, että lähettävät mitä hemmetin japanilaisille, että sen siihen lähtee hakemaan. Se vaan sanoo, että se polttaa meidän talous, että takaa vaan mut kattokaa, että nousit leirille. Ja mun koirat kanssa. Aina ei niin väliä. no juu, ne kertoo, että on uskottavampaa.